No, totta kai NHL:n unelmana varmaan aika monen nuoren pelaajan sitä kautta, mutta vakiinnutetaan ensin tässä liigassa ja täällä pelataan hyvin, niin se on nyt ensimmäinen tavoite. Kovaniemellä saattoi hyökkäystä ohjaus ja se päättyy maaliin. Se on Hannes Björninen, joka tekee liigauransa ensimmäisen osuman. Tämä Björninen on kyllä sellainen soturi, kyllä, että se on oikein tämän joukkueen tämmöinen ruumiillistuma. Sieltä Björninen ohjaa kiekko verkkoon Lasseen ja sitten